Mitä pelkäät? Vaatekappale, jota et ikinä käyttäisi. Suosikin vuoden aika. Kuka helmareista on fiksuin? Kamera käy, oot se valmis? Okei, no niin. Oon valmis. Kuka on perheesi paras putari? Mun veli. Tekemäsi maali, jota et unohda? Apua. Ensimmäinen maattelumaali. Paras paikka Itä-Helsingissä? Vuosaari. Mitä toivot joululahjaksi? Suklaata. Mistä sun lempinimi Snöge tulee? Narusta. Mä pelasin siis HIK-PSM:ssä. Meillä oli kaksi suomenruotsalaista, tai niin, suomenruotsalaista Linda Valtonen ja Linda Lovisa Sell. Ja ne mä olin tosi laiha silloin, tosi pieni, niin ne oli aina silleen, että snöre, että se tulee niinku ruotsin kielestä naru. Ja sitten aina sanoo mua snöre, ja sitten se jossain vaiheessa muuttuu snögeksi. Mutta siis snöre on alkuperäinen ja joo. Esikuvasi urheilun ulkopuolelta. Äiti. Marokkolainen minttutee vai suomalainen suodatin kahvi? Marokkolainen minttutee. Mitä pelkäät? Kuolemaa. Paras valmentaisi tähän saakka, jos Anna Signöliä ei lasketa? Jutta Rautiainen. Vaatekappale, jota et ikinä käyttäisi? Apua. Jätesäkki. Suosikin vuoden aika. Mistä mun niinku jätesäkki? Apua! Suosikin vuoden aika. Kesä. Asia, joka saa ajatuksesi pois jalkapallosta? Opiskelu. Kuka helmareista on fiksuin? Ei kukaan, Emma kaivista. Mikä on pomputtelujenkkäsi? Yli 1000. Onko sinulla lemmikkieläintä? Ei oo. Viimeisin elokuva, jonka olet nähnyt? Apua, mikä on? En muista. Mitä maata vastaan on kivointa pelata? Viro. Mitä urheilulajia seuraat, jos jalkapalloa ei lasketa? Koripallo. Paras pelaaja, jonka kanssa olet pelannut? Nadia Nadim. Jos voisit oppia uuden taidon sormia napsauttamalla, mikä se olisi? Aika loppui, mutta saat vastata vielä tähän kysymykseen. Mikä se nyt oli? Elikkä, jos voisit oppia uuden taidon sormia napsauttamalla, mikä se olisi? Nyt mä saan miettiä, jota mä keksin jonkun hyvän uusi taito. Apua, nyt ei tullut yhtään mitään. Pitää tehdä paljon nopeammin nyt. Paremmin, minkäköhän mä haluaisin oppia? En tiedä, nyt tuli blackout. En keksi mitään. It's okay. I'm out. Mikä fiilis sulle jäi 90 second challengeista? En tiedä, olin huono. En ainakaan voittanut, mutta... Pärjäsit tosi hyvin. Jee! Yeah. Vaikka vastauksien sisällöstä ei voi sanoa, mutta...